Kuudes lähtö on Toto 75 toinen kohderyhmä, jolla me verisille tammoille 2100 metriä. Kriolo hevosarehujen nimikko lähtö, bronssidivisioonan karsintaa. Lähtö on käsiohjelman mukaan. Lopseksella Toto 75 andra avdelning lopetsjörsprogrammeelik. Lähtö on liikkeellä starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään hitaasti liikkeelle 6 Beat of Love, 7 Lille Belinda, 1 Real Red puolustaa johtopaikkaa, 2 Ice Wine havittelee sitä siltä ja pääsee kärkeen, kun ollaan ensimmäisessä karteessa. 3 Lille Star tulee toista rataa pitkin, sitä kertaa 3-4 MT Kitty, 3 sisällä on 10 April Sisu, toisena toista rataa nyt kolmantena 9 Juliet Ale. Kun 3 Lille Star, se hakee nyt kärkipaikan ja 4 MT Kitty on päässyt laskeutumaan toiselle radalle ja jää taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi ja 9 suljetein näin ollen toiseen ulos. Avauspuolikassa mennään aikaan 10,0. Kovat avaukset jatkuvat Vermon ravi lauantaissa ja nyt 4 MT Kiti vaatimaan vauhtia numerolta 3 Lili Star. Näin matkavauhti pysyy kovana. 2 Ice Wine seuraa johtava 1 Real Red sisärataa kolmantena 9 suljetein toista rataa toisena. 8 Caroline K, 3 ulkona, 1300 metriä matkaa maaliin, 4 sisällä 10 April Sisu, 14 rataa 11 Merite, sisäradalla on seuraavana 12 Celebration Song, 6 Beat of Love sisärataa viimeisenä. Etusuoraan tullaan 5 Cocktail Princess takajoukoissa toista rataa kuudentena 1000 metriä 11.5.13 toinen puolikas, mutta todella kova väliaika tonnille. Viimeinen kierros käynnistyy. Viimeisessä ulkona 6 Beat of Love, siellä oli viimeisessä sisällä 7 Lil Belinda. 900 metriä on matkaa maaliin, tallikaarteeseen kaarrutaan. Kirja aloitetaan 5 Cocktail Princess, kolmannelle saa kiriseerän eteensä numeron 11 Merit, kolmatta myös porukan häniltä 6 Beat of Lava, ja kolmannelle myös 8 Caroline K, näin 4 hevosta kolmatta kohti kärkeä, jossa rintarinnan 3 Lily Star, 4 MT Kitty, 2 Ice Wine johtavan takana ei ole vielä saanut kiritilaa, kolmas puolikas, mennään kärkikaksikon tahtiin 15.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, Caroline K on kiertänyt kärkikaksikon rinnalle, sitä seuraa kirissä 11 Merite, nyt heittää jo 4-6 Beat of Love, sen eteen 4-4-11 Merite. 3 Lili Star pitää tilannetta kärkipaikalla kontrollissa, 2 Ice Wine on johtavan takana pussissa, 4 MT Kitty on se rinnalla toisella, 8 Caroline K on 3-4-11 Merite ja sen rinnalta jo 5-6 Beat of Love ja sen rinnalle on kääntelemässä 7 Lil Belinda. Leveä viuhka tammo ja kaartuu loppusuoralle ja 3 Lili Star jatkaa kärkipaikalla, mutta 11 Merit on saanut vauhdin päälle ja voima puhuu. 11 Merit, Olli Koivunen rattailla on ykkösenä, 8 Caroline K on kakkosena ja 6 Beat of Love tsemppaa kolmanneksi ykkönen 11 Merit. Viimeiset 500 metriä, 14.0. Yhdeksän minuuttia seitsemännen lähdön esittelyyn. Kuudennen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 11 Merit ja Olli Koivunen kilometriajalla 13.4.
Meritin on kasvattanut kauppapuutarha Ylitalo Oy ja Esa Lähdekorpi. Ja hevosen omistaa Ylitalo Gardens Stable Oy Ori Päästä. Harri Koivunen valmentaa ja Olli Koivunen ohjasti voiton. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voittoaika siis 13.4. Merittiä hoitaa Emilia Haapiala. Tämä oli Tamman vuoden 12. kilpailu ja toinen täysosuma, ja tämä oli uran 12. voitto. Voitto vyöryi vanhakunnan Merit, Rautarouva Varsinais-Suomesta. Nyt toinen tolppa tälle vuodelle ja jatkuvasti se on pyörinyt siinä lähellä, mutta nyt terähti. Onnea Olli. Kiitos paljon. Näkyi tuuletuksesta, että taisi maistua. Harvoin tuntuu niin sanotusti tämmöinen tavallinen 7-5-voitto, niin näin hyvältä, että ton hevosen takia just, että se oli niin ansaittu voitto, kuin voi sitten voitto koskaan olla hevoselle. Että se on tehnyt jatkuvasti hyvää jälkeä, ja, tai oikeastaan koko ikänsä ollut aina hyvää, mutta koko aika kärsinyt huonosta uudesta. Niin mistä se nyt on kiikastanut ihan viime aikoina? No siis nyt on pakko vetää nämä niin perinteiset liseet, että huonoja lähtöpaikkoja jatkuvasti ja juoksunkulut mennyt pieleen. Että se on just semmoinen, että se antaa aina kaikkes ja yrittää parhaas ja tekee sen mitä pystyy. No tänäänkin oli huono lähtöpaikka, mutta 11.5 vauhtinen avauskierros tietysti jonkun verran auttoi. Nimenomaan, että se satoi meidän bussiin tosi paljon koko aika se kärjen matkavauhti ja mutta kyllä Merittikin joutui tosi paljon töitä tekemään. Että täällä jo 8500 jäljellä jouduttiin lähteä kolmannelle ja viimeinen koko kaaren neljät. Et ilman selkää, että ei siitä suorituksestakaan niinku puuttunut mitään. Merit meritoutuu jo nuoremmalla iällä, ikäluokka lähdössäkin pärjäsi ihan jollain tapaa. Ja nyt sitten voittosumma lähestyy hitaasti, mutta varmasti 100 000 euroa. Millainen tapaus on kyseessä? No ihan mahtava hevonen, että se on niin kiva. Kiva Tammo muutenkin niin tolleen tallikäyttäytymisellä, ja se on kaikkea semmoinen suosikkihevonen vähän, että kyllä ihan mahtava työkaveri. Sillä on isä Quaker Jet, eli vähän ranskalaista tulee siihen, näkyykö se millään lailla Meritissä? No toi väri ainakin, että toi muutenhan se on vähän enemmän semmoinen just nopea ja semmoinen vähän jenkkityyppinen hevonen, että en tiedä sitten, että ne on kauhean paljon niillä Quaker Jettiläisillä muilla ajanut kuin Merit. Sulla on aika vauhdikas lauantai, 2 voittoa jo tullut. Kasvaako itseluottamus tuleviin lähtöihin näistä? Toivotaan ainakin, että se nähdään kohta, että tämä on siitä hyvä laji, että nyt voi olla sellainen olo, että olet ihan kuningas, mutta seuraavan lähdön jälkeen tuntuu, että mä lopetan tämän touhun, että tästä tippuu kyllä äkkiä maan pinnalla. Mutta nyt olet ihan kuningas, toista kertaa Vermon voittajakehässä tälle lauantaille. Olli Koivunen, onneksi olkoon. Kiitos. Ja voittajaa seremonia paikalla onnittelemassa Sanborn Cateringilta Titta Lindstedt. Ja tässä vielä kunniakierrokselle lähdössä 6. lähdön.